No niin, kamera käy. Meillä on tervetuloa tänne Vuosaaren Fregattiin. Me olemme kuntavaaliväittelyssä. Täällä on kokoomus vastaan keskustapuoleen. Mun nimeni on Ossi Mäntulati ja mä olen kokoomuksen ehdokas Helsingissä. Ja terve vaan, mä olen Elina Dasbomik, keskustan ehdokas Helsingissä. Jes, Elina, tää Vuosaaren Fregatti on nyt paikka, missä me ollaan. Ja mitä sä tykkää tästä? Onko sä käynyt täällä ennen? No, täytyy sanoa, että olen vaan käynyt tuossa ovella. En ole käynyt tässä syömässä. No, mä muuten suostaa, että täällä on aivan mahtavat lihapulla-annokset. Joo, no kiva tietää, kun mitä on tullut tänne. Kyllä, kyllä. Ja ei ole pizzatkaan kuulemma huonot. Okei. Joo. Nyt eli mulla on kysymys niin kuin tähän samaan ulkoistamisasiaan liittyen. Ja sä oot eduskuntavaaleissa 2011 niin vaalikunnassa vastannut tällä tavalla, että ulkoistamista pitää lisätä huomattavasti, koska yritykset tuottavat palvelut tehokkaammin, mutta kunnat voivat edelleen itse päättää, miten kilpailuttavat. Kunnallisvaalikunnassa 2012 sä oot vastannut sillä tavalla, että sä oot vähän aika lailla eri mieltä. Sä oot vastannut jokseenkin eri mieltä ulkoistamiseen. Eli palveluita voidaan ulkoistaa, jos se on järkevää ja parantaa asioita. Ulkoistaminen sinällään ei ole tavoite. Julkisten palvelujen rinnalla tarvitaan myös yksityisiä palvelun tuottajia. Ja tämä niin vastaus oli sellainen niin kun, positiivista negatiivista, niin mikä sai sun mielipiteen muuttumaan? No se, mulla ei ole, niin kun, siis mulla ei ole täysin tyrmäävä tällä hetkellä se mielipide, mutta mä mietin samaa, huomasin sen itsekin, että ei ollut mitenkään sattuma. Se mun vähän niin kannan siirtyminen piirun verran toiseen suuntaan johtui näistä todella ikävistä uutisista, että on ulkoistettu palvelua ja sitten ne on mennyt firmoille, jotka ei maksa veroja Suomeen. Mun mielestä niinku verovaroin ei pidä niinku tehdä semmoista, että me ostetaan palvelua firmoilta, jotka ei maksa veroja Suomeen. Tämä mun tämmönen siirtyminen piirun verran toiseen suuntaan johtuu nimenomaan tästä, että siinä niinku, mä en tykkää siitä. Kannattaako Suomen EU-jäsenyt? Kyllä. Jos verovaroilla ostetaan jotain palvelua, niin kyllä sen yrityksen pitää hoitaa ne asiansa kunnolla. Ei se voi kiertää veroja. Mun mielestä tämä on niin kuin todella tärkeä asia. Niin, ei voikaan kiertää veroja, mutta jos meillä on sanotaan vaikka, että mä kuulin sellaista kokoomuksen ehdokkaasta, joka itse asiassa painatti esitteensä Virossa. Ja se oli virallinen painotusfirma. Niin mihin maahan se painotusfirma maksaa veronsa? Tietenkin Viro. Niin, meillä oli suomalainen toimija, joka osti palvelun ulkomailta, niin totta kai se ulkomaalainen yhtiö maksaa niin kotimaalaisen veron. Sama juttu, jos mä Suomesta, niin mä rakennan tietojärjestelmän Suomessa. Myy sen ulkomaille, niin mä maksan verot Suomeen, eikö vaan? Joo, mutta tuossa perustavanlaatuinen ero on se, että tässä me pelataan veronmaksajien rahoilla. Ei, niin kuin, jos yritys ostaa jostain Virosta jotain, se on eri asia. Se on sen niin kuin, yrityksen omia rahoja, mutta silloin kun on niin kuin, päättäjät on saanut ihmisten verovara käyttöönsä, me ollaan saatu, kun mietit, ihmiset antaa, jos meistä tulisi valtuutettuja, niin se tarkoittaa sitä, että ihmiset antaisi pussistaan rahaa meille, Ossille, sinulle ja minulle, ja meidän pitää vastuullisesti käyttää sitä rahaa niin kuin helsinkiläistä hyväksi. Niin olisiko se vastuullista toimintaa, että me ostettaisiin niin kuin palvelua yritykseltä, joka ei maksa niitä veroja Suomeen, jolloin sitä rahaa, millä me ostetaan sitä palvelua, ei kohta enää ole. Niin, tällaisia ikiliikkuja ei ole olemassa. Niin siis kyllä mäkin mielellään niin kun ostaisin palvelua yritykseltä, joka on suomalainen ja maksaa veronsa Suomeen. Mutta tämä mun pointti tästä niin kun Virosta ostamisesta, se liittyy siihen, että kun me eletään EU-aikaa, niin meillä ei ikävä kyllä ole kontrollia. Ja itse asiassa meillä on jopa hankintalaki kieltää tällaisen. Me ei voida tehdä sitä, että jos meillä on olemassa, niin kun, meillä on olemassa niin kun rautatieyhtiön, Helsingin metro ostaa metrovaunut Espanjasta. Ne rakentaa espanjalainen yhtiö, niin ei me voida, me yksinkertaisesti lainsäädäntö kieltää sen, että me voitaisiin niin kun asettaa sellainen kriteeri, että etusijalle pääset yhtiöt, jotka ovat suomalaisia. Mutta siis ymmärrätkö tämän, että jos me verovaroilla ostetaan palvelua yritykset, joka ei maksa veroja Suomeen, niin kohta meillä ei enää ole niitä verovaroja, millä me ostetaan sitä palvelua. Niin siis me ei voida, kun lainsäädäntö estää tätä. Tänne estää direktiivit, tänne estää lainsäädäntö. Joo, mutta niinku, ymmärrän sen periaatteen, että jos me ostetaan verovaroilla rahaa... No millä se HKL metrovaunut ostettiin muuta kuin verovaroilla?
Verovaroin suostuttu. Se on yksi hankinta. Se ei ole niinku semmoista jatkuvaa, että me ulkoista. Mun mielestä se on eri asia. Se, että me niinku tämmönen julkinen palvelu, mikä jatkuu ja jatkuu, se ei ole mikään yksittäinen hankinta. Jos Suomessa ei ole saatavissa metrovaunuja, niin eihän niitä ole mitään mahdollista ostaa ulkomaalta. Mutta silloin me ostetaan terveyspalveluita. On tuolla valmiita rakentunut aika monta junavaunuja, ja muistaakseni tavaroita kanssa, niin mutta samat säännöt pätevät niin kuin tähän verotukseen kanssa. Siis olkoon sitten niin kuin palvelutuotantoa tai palveluhankintaa tai fyysisiä hyödykkeitä tai itse jopa immateriaalisia hyödykkeitä. Itse asiassa kun mun on esimerkki tästä, kun meille ostettiin sellainen ulkomainen kulttuuripalvelu, jonka nimi on Jääkiekko MM-kisat. Joo. Niin siitä lisenssi ostettiin ulkomaiselta yhtiöltä, ja arvas mihin se ulkomainen yhtiö maksoi veronsa? No. Ulkomaille. Eli toisin sanoen, niin, kuin, niin hauskaa kuin se olisikin, että me voitaisiin niin kuin, olla protektionistisia ja suojella niin kuin omia rajojamme ja suosia niin kuin omia palvelutuottajia, niin ikävä kyllä se ei ole mahdollista. Niin kauan kuin me eletään, eletään Euroopan unionissa, jota sinäkin kannatit, eikö vaan, niin se ei ole mahdollista, vaan se menee nimenomaan niin, että yhtiöt maksavat kotimaansa veronsa. Oletko sitä mieltä, että on hyväksyttävää, että kun ostetaan julkista terveyspalvelua, sitä ostetaan niin kuin yrityksiltä, jotka ei maksa veroja Suomeen? Meidän suomalaisena pitäisi... Siis preferenssi mulla pitäisi olla, preferenssi on se, että sen pitäisi olla, niin kuin mielellään suomalaiset yritykset, jotka olisivat niin kilpailukykyisiä, että ne pystyisivät oikeasti maksamaan niin kuin veronsa Suomeen. Mutta kun tällä hetkellä niin kuin meillä kestää niin yrityksen perustaminen, niin se tapahtuu päivässä Viroon, Suomessa kestää niin kuin aika kuinka kauan. Meidän suomalaiset pitäisi pystyä katsomaan vähän itseämme peiliä, että miksi meillä on täällä Suomessa niin yritykset vihamielinen ympäristö. Muistatko sitä kokoomusnuorten kampanjan keväällä, että siirrä yrityksen Viroon? Joo, muistan. Mun mielestä se ei ole hyvä kampanja. Siis tietenkin kokoomusnuoret niin herättelee asiaa, ei ne vakavissaan sitä ehdota. Mutta ne herättelee mitä ajamaan sitä, että ei me olla Suomessa enää missään sellaisessa lintukodossa, että tänne ei, täällä ei voisi muut yritykset toimia. Euroopan unionissa tämä nyt menee valitettavasti sillä tavalla, että niin kaikki toimii rajan yli. Se tarkoittaa muuten sitä, että suomalaiset yritykset, kun ne myy Ruotsiin tai Viroon tai Saksaan tavaraa, niin ne maksaa Suomen verossa. Joo, mutta tiedätkö mitä? Suomi ei todellakaan ole mikään pahimmasta byrokratiamaa. Siis niin kuin on huomattavasti paljon byrokraattisempia maita Keski-Euroopassa, Etelä-Euroopassa. Että niin kuin, et jos Virossa on helpompi perustaa yritys, niin Viro on pikku Amerikka. Siis se on, niin kuin, se on eri kastissa, jos miettii eurooppalaisesti. Että eurooppalaisessa kontekstissa suomalainen byrokratia ei ole mitenkään pahaa. No ei, mutta kyllä se pikkasen haittaa se, että tuossa niin 2 tunnin laivamatkan päässä niin oikeasti on niin kuin, toimintaympäristö, joka toimii näin paljon helpommin. Kyllä meidän sieltä pitäisi ottaa, niin, vähintään pitäisi ottaa oppia tästä byrokratian purkamisesta. No joo, kyllä varmaan, mutta niin kuin, Viro on kyllä tosi erilainen yhteiskunta. Niin on. Että siellä, niin kuin, jos miettii niitä kaikkia tuloeroja ja kaikkea muuta, niin kyllähän se malli, minkälaiseksi mitä ne katsoo, niin kyllä ne niin kuin haluaa pohjoismaiseksi hyvinvointivaltio. Niin, kyllä se on niin kuin enemminkin se suunta, miten ne katsoo, mihin ne haluaa kuulua, enemmän kuin sinne toiseen suuntaan. No yhdessä asiassa mä voisin sanoa, että voisit Virosta ottaa oppi. No. Voisit ottaa oppia siitä, että ne hoitetaan X-Road-nimellä kulkevan potilastietojärjestelmän perustan aika hyvin. Et siihen meni häntä 10 miljoonaa euroa ja vissiin 2 vuotta. Suomessa on Kanta-hanke, joka on mennyt kovasti kiville. Me ei ole saatu sähköistä reseptiä vieläkään. Ja se on kulunut, niin onko se 500 miljoonaa euroa muista. Nyt menee ulkomuistissa, mutta meidän oikeasti pitäisi ottaa sieltä oppia. Joo, mitä mä Virossa ihailen, niin niillähän on ihan hirveän vähän velkaa. Siis ne on niinku hoitanut niitä, tos kun tuli tää taantuma, niin ne teki aika niinku, tietysti ne mitä sieltä ne teki, ne rajut leikkaukset, niin ne ei niinku suomalaiseen yhteiskuntaan sovi, mutta on ne, siinä ne on tosi tehokkaita, ne elää kyllä suun säkkien myötä, ne ei niinku tätä tahtia velkaa, niin mitä miettii, että tänäkin vuonna hallitus on tehnyt budjetin, mikä on 9 miljoonaa,
se on 9 miljardia euroa velkaa. Mm. Ja sitten jos miettii niitä korkokustannuksia, niin kyllähän ne on ihan järkyttävät. Että se, niin kuin, se on 4% meidän BKT:stä ja BKT kasvaa 1%. Niin kyllä se on aika moista velanottoa. Että se, siinä, ainakin se on myös toinen asia, mistä Virosta voisi ottaa oppia. Miten mikä sun ratkaisu tähän näin? Nyt mennään pikkasen valtakunnan politiikkaan, niin, vaan mennä vaan. En mä tiedä. Siellä pitää taas... Ei siinä ole muuta kuin yrittää tehdä asioita paremmin, tuottavammin, perustaa yrityksiä, tukea niitä yrityksiä. Mä kysyn tämän nimittäin sen takia, että sä oot täällä ilmoittanut, että sä haluaisit kiristää verotusta. Niin. Mut eikö se kysymys ollut semmoinen, että että pystytään takaamaan tämän kaltaiset palvelut, mitä meillä nyt on, niin olisitko varmasti kiristämään verotusta? Niin mikä sun veropoliittinen linja on? Kerron ihan vapaasti niin ilman, että otetaan vaalikonetta. Okei, joo. No siis se että jos nämä tämän kaltaiset palvelut edellyttää veronkorotusta, niin sit sitä pitää niitä korotuksia tehdä. Et niin kun, jos miettii just nyt 90-luvun virheitä, että kaikista kouluista on säästetty, kaikista niin kuin erityisopetuksesta, kouluopetuksesta ja kaikista tämmöistä, niin en mä kyllä halua sitäkään linjaa. Et mun mielestä pitää koko ajan niin kuin yrittää paremmin ja paremmin tehdä eri asioita, että me oltaisiin tuottavampia. Ja sitten, mutta kyllä myös mä haluan pitää tästä meidän tämän kaltaisesta järjestelmästä niin hyvin kiinni kuin mahdollista. Mä en halua. Okay. Mä haluan, että me uudistetaan tämä järjestelmä rohkeasti. Siellä on hirvittävä kasa byrokratiaa, josta pitää oikeasti päästä eroon. Siellä on suoraan sanottuna suojatyöpaikkoja. Ja yksi niin kun, tällaisia niin kun, asioita, mikä on niin kun, mua suorastaan nyppii, niin on se, että miksi ihmeessä valtiolla maksetaan kovempia palkkoja kuin yksityisen sektorin? Niin siellä on virkamiehillä käytännössä irtisanomissuoja ja sitten siellä on paremmat lomaetut. Sitten kuntatasolla. Niin sama. Siis jos mietitään niin kuin näitä virkamiehiä, niin sehän perustuu niin kuin monet ministeriöt virkamieslakiin. Ja niin, jos sitä virkamieslakia haluaa muuttaa, niin kokoomuksella on nyt valta, niin sitten alkaa muuttaa sitä lakia. Ja no joo, meillä on semmoinen pikku ongelma siellä, että siellä on tällä hetkellä vasemmistolaisia hallituskumppaneita talo täynnä, niin käytännössä mitään niitä se ikävä kyllä tapahtuu. Joo, mutta olette kuitenkin pääministeripuolueessa, teillä on se viimeinen sana. Mm-hmm. Mutta kyllä ymmärrän ongelmaa. No joo, mutta tässä on se ongelma, kun jytkyjengi ei halunnut leikkiä, niin sitten jonkun pitää nyt tästä maastakin pitää huolta. Jos mä jatkan tuosta pikkasesta kunta-asiasta, niin meillähän on sellainen hassu tilanne tuossa kunta-asiassa, että kunnan työntekijöillä on niin kuin lähestulkoon yhtä hyvä palkka kuin yksityisen sektorilla, niin niillä on merkittävästi paremmat lomaedut. Siellä kuntapäättäjät tai kuntatyöntekijät saavat enemmän lomaa per työssäolo kuukausi kuin yksityisen sektorin työntekijät, ja sitten niillä vielä loma-ajasta, niin lauantait eivät ole niin kuin laskettavia lomapäivissä toisin kuin yksityisen sektorin. Ja vielä, kun tätä niin kuin koko showta miettii, niin meillä on Helsingissä 40 000 työntekijää kunnan palveluksessa. Helsinkiin tuli Sipoon liitosalueen myötä 79 virkamiestä. Tämä tarkoittaa sitä, että Helsingissä niin on irtisanomissuoja 40 000 virkamiehellä sen takia, että meillä on kunnan työntekijällä, että sen takia, että meille tuli 79 henkilöä. Me kattoo Salo sieltä, missä Nokia sulkee tehtaan ja irtisanoo joukottaa väkeä. Ja me sanomaan sen niille entisille nokialaisille, että hei, tässä olisi tällainen 5 vuoden irtisanomissuoja. Se ei hirveästi naurat. No joo, mutta kyllä ensinnäkin mä haluan sanoa, että yksityissektori on palkkajohtaja, se on kiistatonta. Mä en tiedä, mihin sä perustat tonne, että kunnan ihmisillä on paljon paremmat palkat. Ei, kunnan on lähestulkoon yhtä kuin yksityisellä. Siinä ei ole paljon eroa, mutta se oli muistaakseni keskituntipalkassa, niin valtio oli jopa pari euroa isompi. Kunta ja yksityinen sektori on sama niin kuin yhden euron sisällä. Okei, niin se on varmaan, kun lasketaan tuntipalkkaa, niin yksityisen sektori tehdään niin paljon enemmän tunteja, että se laskee sitä tuntipalkkaa. Mutta siis kyllä
niin kun jos katsoo, missä on parhaimmat palkat, niin kyllä ne tulee sieltä yksityiseltä sektorilta. Valtiolla kun palkat on kuulemassa. Aha, no mä oon kyllä eri mieltä. Mun mielestä yksityinen sektori on palkkajohtaja. No joo, mutta toi 5 vuoden irtisanomissuoja, niin se on tietysti aika liioiteltu. Mutta se on silloin, kun näistä on väännetty, niin se on siihen lakiin saatu. Ja nyt se siellä on. Että mun mielestä se on taas semmonen, että kokoomus voi alkaa sitä yrittää. Muistapas, kenen laki se on. Paras laki, ja se on Kepun ja demareiden sinne saa. No kun tuossa laki ei ole, demarit sen sinne sai, ja sitä se koko homma olisi kaatunut, jos sitä ei ole tullut. Ei se ollut keskustan tavoite. Keskusta ja SDP oli hallituksessa siihen aikaan, kun tämä laki tuli. No joo, totta kai keskusta niin kuin siinä mielessä pitää kantaa se vastuu siitä, mutta demarit sen sinne väänsi, ja sen kanssa nyt edetään. Sen kanssa, niin kuin samalla lailla kun sä sanoit, että teillä on nyt tiettyjä asioita, niin toi oli myös semmoinen, että se 5 vuotta ei ollut keskustan tavoitteena. Okei, nyt pistetään startti ja stoppi tai seuraava jakso.